Ja tänään me tehdään parkour-video 3. Joo. Ja kakkataan housuun. Jos tää ei mene, niin mä kyllä respawn. No jee, sillä lagaa niin paljon. Hienoa, Luukas. Luukas ei osaa enää parkouria. Vaikka kakkonen kyllä tuli ennen kuin ykkönen. Se oli niin pahasti. Mä kärsin siitä. Mä nyt sen pitäis mennä. Mä menen hakemaan tsekkarin. Eli tää mun green parkourin veto on aika PE:stä. Mutta älkää välittäkää. Se on jos äänettä vähän koko, mutta mä en voi sille mitään. Eikä voi Luukaskaan. Siis ton oikea nimi on Luukas ja mun oikea nimi on Alex. Niin kuin aina. Kaikkien nimet on nykyään Alex ja Luukas. Tekää ette varmaan ole Alex ja Luukas, mutta ihan sama. Tai ketkä. Ketkään tätä kattovat, ei varmaan ole. Tai no vois olla. Moi Carlos. Miksi Carlos tuli samaan parkourin? No! Mä juu vetää taas täältä uudestaan. Eli ei kannata ikinä tulla 16 parkouriin. Mä lähden täältä vittu. Joo, tässä on tämmönen mulkku. Ei hirveä kiroja. Anteeksi, en mä sille mitään voi. Mä voin vaan silleen, että mä menen green parkouriin. Green. Publikki. Stämma. Vending machine. Kato. Green is not word. Green is the no word. Arvo mitä tää teki. Tää stoppasi sen taas. Sulle tilaa. Niin, ei mullakaan. Kato. On green. Green. Mo. Green. Täällä on S. Se on rikottu. Entä green? Green. Tää nyt ainakin. Greeni on. Gereeni. Tää on se. Se on menee tässä. Junglepark. Suomalaisia. Kirjakauppana. Oliko se samanlainen kuin se 16? Onko? Ei todellakaan. Oliko se 16 vaikeampi? Ei todellakaan. On helpompi. Tää on helpompi kuin 16. Joten Luukaskin voi tulla tänne vetää. No ihan sairaan. Ja siis meidän molempien nimet on Luukas. Ei oo. Mä Julia. Enkä Uija. Vaille. Itse ois ees tarttinut. En voi. Paljon mulla on videoita. Mä poistan nää videot. Se kaikki on. Nyt on tilaa. Ei tiedä. Tää green parkour on maailman... Ai, mä kuvaan vieläkin. Kestänyt vasta 4 minuuttia. Ja aina parkour. Kaikki tykkää katsoa kuka parkour. Paitsi se yksi, joka on tilannut, mutta kuka se on. Toivottavasti siis mä en toi huonosti mun video. Mä tarvitsen hyviä kommentteja. Älkää sitten ikinä lähettäkö mulle hyviä kommentteja. Pentele. Toi alkaa
trolli. Yps. Se on myös aika feili. Tää nimeksi Parkour Fails. Parkour Fails. On tämä nimi sitten. Miksi? Tuossa ei mukaan blokki. Oh. Eikä mä voin sun yhtä kivaa naavaa. Tämmönen kivaa naavaa ei saa sua. Pääseekö tätä ilman siipiä edes? I don't know. Ei pääse. Kuvaatko se koko ajan? Jop. Joppi. Tää on kestänyt 5 minuuttia. Tää laittaisi tonne kulmalle. Et mä näen, et kauan tää on kestänyt. Mä tuun sinne. Ja kun mä menen 16. Carlos on siellä. Carlos, onko se pitkällä? Ei se oo täällä huoneessa edes. Mitä sä sille sanot? Missä se on? Mistä minä? Se lähti. Moi tube! Tänään me parkourataan tämmöstä parkouria kuin 16. Carlos varppas muhu. Carlos, ala vetää. Annappas. Onneksi ei tiedä, missä mä oon. On kyllä aika vaikea tää parkour. Jos ihmettelette, niin Green parkouri, se on viety pois. Joku tyhmä, ilkeä, Idiootti. mainen paska. Siis on. Sori, me kiroillaan täällä vähän. Riippuu jaksetaanko. Minä on täällä vaan kuvaamassa tämmöisiä videoita. Jos te teette varmaan ES. Ees on hyvä. Minä olen kuvaamassa täällä sellaisia videoita. Maistakaa. Ees on hyvä. Mä hyppäsin tänne ES. Kattokaa mun trollia. Nyt mä voitin, hienoa. Mitä sä voitit? Maailman parhaan parkourin. Voititko sä? Voitin. Se on tämmönen. Oliko helppo? Oli, mä tuun sinne, missä se on. 6. Onko mä tiedän reitit? ES. Ärsyttävää tippua tonne. Mä startta checkpointtia tässä. Ei. Tää on ärsyttävää. Au. No mä voin skipata sillä aikaa. Joo, mä skippaan siihen, kun mä oon siellä yhdessä kohdassa. Pas. Ja moi taas, ja Me päästiin nyt Parko. Mä pääsin ärsyttävä kohta. Sitten... No, Alkaa sitten välitä, koska mulla ei joka kerta vitsausta edes. tää oli ihan hirveitä kaikkia sokkeloita. Ja me puhutaan tupelle ihan ilman mitään syytä. Niin. No, aika vaikea. No me hakee ton tsekkarin täältä. Mäkin kävin hakea sen. No niin, nukkuu tässä. Ei! Kato. No. Säkin teit tämän saman jutun. Lol. Jos mä respawnaan, niin se vie tietenkin tänne. Mihin? Paitsi jos olisit lainannut siipiä, silleen pääsee, eikö niin? Juman tuikka. Tippuiko säkin? Juman tuikka. Ei. Tippuiko sä vai kuoliko sä? Mä kuolin ihan. No mä kuolin taas. Jos mä en tippunut sinne. Jes, mä en tippunut sinne. Hienoa, Luukas. Hei, voiko Sinne pitää mennä. Ei pidä. Ei pidä. En voi lainaa siipiä mihin. Mä en pääse. Tää on mahdoton. Wait. Vaitsik. Laita pauselle, koska tässä saattaa olla aika... Ottakaa nyt vähän. Minä tulen sinne. Olen Superman. Muista älä tipu tota just takaa. Toivottavasti en kuole tässä. Niin kuin eilen. No siitä Vai. No niin, moi taas.
Ja että Onner ei tajunnut sitä, että tästä ei pääse ihmeessä. Onneksi mä en ottanut tuota checkpointtia, mikä tuossa ylhäällä joi. Ja mä pääsin tän tästä. Tosi hyvin. Älä ota sitä Pääsikö sä se? Eiks tuolla on kananmuna? Älä ota tuota checkpointtia. No en ota. Voi suuskin. Mä haluan, että sä otat siinä. Sä just sanoit, että sä älä ota sitä. No, se on vähän trolli. Joo, varmaan. Tuntematon sotilas sinne meni. No, kato miten lähellä mä olin tota checkpoint. Mä pystyn onneksi respamaan. Mäkin pääsin. No niin, ja nyt mä otin ton checkpointin. Otitko? Bye bye. Otitko checkpointin? Joo. Joo, tuolla Noin. olisin ehkä mäkin lähtenyt. Mä menen jumpasiin. Jumpes. Tää on nyt Tulee sinäkin jumpasiin, täällä voittaa kamaa. Minä en jaksa. Sinä jaksa voittaa kamaa, sinä haluat vetää ilman kamaa parkouriin. Yeah. Parempi. Okei, tää olisi siis tässä. Kun mä en nyt jaksa kuvata enempää. Ois moro. Moro. Moikka. Mä kuvaan ton. Ylös. Kuvasitko sä ton? Onko sä kuvaamassa vieläkin? Jups. Ja sitä on 11 minaa jo. Ai tästä pitää mennä. Trolli. Ja tästä pitää mennä. Aivan väärä. Eikä oo, kato nyt. Se oli kyllä aika trolli. Tää on troll parkour. Lenstaa trolli. Monta kertaa sä oot kuollut? Pari. Ei se... Joo, onko sitä nyt 12 minä? Joten se olisi muu.